Tervetuloa Elisa Studioon, mun nimi on Tero. Tällä kertaa mä esittelen teille erittäin hyödyllisen palvelun. Näppiskissa just äsken hajotti mun puhelimen, mut onneksi mä kerkesin tallentaa mun kaikki uudet kuvat Saunalahti-pilvilinna-palveluun. Katsotaan ihan nopeasti 3 palvelun tärkeintä ominaisuutta. Ensimmäisenä Saunalahti-pilvilinna-palvelu on helppo, turvallinen ja edullinen tapa säilyttää kaikki data samassa paikassa. Enää ei tarvitse miettiä, että millä muistitikulle ne kaikki tiedostot on tallennettu. Pilvilinna-palvelu toimii kaikilla laitteilla, läppärillä, tabletilla tai älypuhelimella. Sinne voi tallentaa kuvia, videoa, erilaisia dokumentteja ja kaikki löytyvät samasta paikasta. Palvelun käyttö on tosi helppoa. Mä oon tallentanut tänne jonkun verran kissakuvia, eli etsitään täältä vaan oikea kansio, näin, ja sieltä löytyy kaikki kissakuvat, voidaan siitä painaa haluamamme kuva. Palvelu on ensiluokkaisen turvallinen ja se on tuotettu yhdessä F-Securen kanssa. Toinen kova juttu on synkronointi. Mä pystyn halutessani synkronoimaan kaikki mun kuvat, videot ja tiedostot mun kaikista laitteista suoraan Saunalahti-pilvilinna-palveluun. Esimerkiksi mä otan nyt mun uudella puhelimellani kuvan mun näppiskissasta. Näin. Ja se on automaattisesti katsottavissa mun kaikilla laitteilla Saunalahti-pilvilinna-palvelun kautta. Pilvilinna-palveluun pystyy myös synkronoimaan eri nettipalveluista suoraan tiedostoja, kuten Facebookista, Dropboxista tai Picasesta. Kolmantena mulle on tosi tärkeää, että mä pystyn jakamaan kuvia ja tiedostoja helposti ja nopeasti. Saunalahti-pilvilinna-palvelu tää on hyvinkin yksinkertaista. Valitaan täältä vaan haluamamme tiedostot. Sitten valitaan jakotapa, esimerkiksi sähköposti, Facebook tai Twitter. Lähetään tosta sähköpostilla nyt kavereille tosta linkki, jonka kautta he pystyvät näkemään juuri nämä valitut kuvat. Ja silloin he näkee ainoastaan nämä kuvat, mitkä mä oon jakanut tässä ja eikä pääse käsiksi muuhun sisältöön. Saunalahti-pilvilinna-palvelun käyttöönotto on helppoa ja ei kestä pari minuuttia kauempaa. Menette vaan osoitteeseen saunalahti.fi/pilvilinna. Valitset sieltä haluamanne tallennustilan määrän ja palveluun voi liittää niin monta laitetta kuin itse haluatte. Ei mulla muuta tällä kertaa, pitäkää huolta itsestänne ja tiedostoistanne, käykää katsomassa ihmeessä lisää saunalahti.fi/pilvilinna tai tulkaa käymään Elisan myymälässä.